Tässä kaunina päivänä erenä satanisti neiti Nokkonen väänteli taas kerran herkkutorttuja meidän talon keittiössä. Sattumoisin myös talossa asui uunin alla pummi, joka harrastus oli vuorikiipeily. Vittu, mä teen tästä niin hermoraunion! Pelit soimaan! Perkele! Otetaan tästä tuo kaulin tuosta noin. Hei, mä oon nyt musta illoo! Mitä? Helvettiä! Mitä? Saatana! Mennyt vitu hiili! Perkele! Mitä? Perkele paikasta lattiaa! Mitä? Älä sinä läski sekaannu tähän! Älä kuule saatana vittule mulle tai vuokra nousee! Luulet sä vittu tosissaan, että mä maksasin sulle? Oi, kyllä sinä maksat! Lyödäkö veto? Ja niin, se satanisti taas varasti minun auto ja lähti mäkeen. No kyllä se tulee aina takaisin. Aina ne tulee takaisin mun luo. Mut kuka vittu täällä sitten tiskaa? Enkä lähtiä töihin. Ja milloin mulla on alkanut ole puhuva taskunauris? Päivätä, tohtori. Mitähän sitä kaikkea räjähtävää tänään keksisikään? Tämä on Kikkeli Verstas, maailman erikoinen vaja. Ja täynnä aika paljon jänniä juttuja. Kiitoksia taas. No ole hyvä. Avaha ovi! Sitä vituttaa. Ai mikä? No et sä muista, mehän kusti viime yönä sen nurkille. Ei joukko tuho aseet valmistu itsestään. Ovi auki! Painukee satana! Pois. Teidän pitää antaa sille jotain, muuten se ei avaa ovea, eikö niin? Kyllä sä mut. Saat kaljaa. No siinä tapauksessa. Kiitos. Herra mun aikani tiesä varjelle meitä kaikkia. Eiks niitä vieläkään oo häädetty? No jaa. Onko mitään mahdollisuutta korvata sitä satanistia, et mä saisin pesää? Mä kekkasin! Ai mitä? En mä tiiä. Jotain! Hienoo! Robotti! Mitä vittua? Ai täälläkö se mun penispumppu olikin? Joo, joka tapauksessa. Pitää pää tuohon radio, sitten tommonen paksu maha tuohon, sitten kädet paikoille ja sitten silmät ja tommonen nappi nenä. No aika ruman näköinen se on kyllä, mutta eikä se haitannu. Mitä helvettiä? Mitä vittua oikein tapahtuu? Ai, tää ei tiedä hyvää! Enkö mä saatana sanonut, mun talossa ei polteta! Mitä täällä menee? Osipaat! Perkele tupakkaa! Ei tästä pojat jumalauta tuu yhtään mitään! Sä tarvit luulla, että mä oon oikea. Mä en oikeesti oikea. Mä oon vaan sun hulluuden tuote. Toisaalta mä oon kokenut aika paljon nöyryytyksiä jo tänään. Pojat, hei, nyt me lähdetään kuule avaruustallinaan! Dum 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 dum. Onpa tällekin vielä pitkästä aikaa käyttöä. Vittu. Tää on mun rakentti Pamppu. Tää oli aikoinaan ennen vodkatynnyri, mutta tiedätte varmaan mitä sille tapahtui. Sit mä lähetin tää mun myyräkaveri hakee sen satanistin radio. Kun se vittu jätti kaiken arvotavaran tänne, niin mitäpäs meitä estää ottamasta sitä? Minnekä te oikein menette? Et sä muista, mehän lähdetään avaruustallinaan. Viedään siitä hodolta kaikki! Mitä vittu sä teet sä mun juusta? Asia kaikenlaista paskaa täällä, mutta otetaan nyt tuossa kuitenkin. Toisaalta, jos mä lähden mukaan, niin mä saisin mun viinavarton täytettyä. Okei, laikku mukaan ja menöks. En mä tietenkään maksa siitä mitään. Otta kemmat mukaan! Vitut me sinne mitään absolutisteja tarvitaan. Klöp, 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 klöp. Ja sitä paitsi tästä tulee varmasti maailman paras viikonloppu ikinä! Kyytiin joka äijä! Pannaan tää paska lentämään! Toivottavasti! Kappas, mun kellolla on edelleen naama. Tarkoitetapapäivässä uutisessa totesin maailmasti nykäinen pääsi tänään vapaaksi. Lisäksi akkaranen havittelee lääkärinaisia ja paljon muuta tämmöstä natsi-juttuja. Tiedän taas kusta vähän bensatankkiin. Ei muuta kuin paska käyntiin. Okei. Vittu
enkä lähde mihinkään! No vittu, nyt se lähti! Ja minä poika on otan juustoni takaisin! Et vitussa! Ei vaan! Vittu, älä niin mene! Saatana, nyt sä lähet ulos! Ei, älä! Ei saatana! Emme päätäkään Tallinnaan! Me palataan kotiin! Voisiko siinä enää paskemmin mennä? Se saatana satanisti oli tulossa takaisin kotia! Mä olin vähän liian tiukka, sillä mä annan sille pesää tänään. Oon lähtenyt Tallinnaan! Haista vittu, sykeherä! Vittu, mun ruuat on viety! Mä lähden vittu takaisin sinne, mistä mä tulin! Mä edes muista, missä mä olin seuraavaksi! Sitä vittua! Kato, sä oot tullu himaan! Kiva nähdä taas! Hui, se oli melkein lähellä, me melkein tapettiin se. Mutta nyt kaikki on taas hyvin. Loppu.